Morjesta. Taas talvi yllätti autoilijat. Niin kuin näkyy, niin tulee lunta ihan mukavaa tahtia tuolla. No, sehän tarkoittaa nastarenkaita. Mutta ne on kyllä aivan järkyttävän näköiset taas. Ruosteiset sun muuta, niin mä ajattelin näitä vähän pikkusen fiksata tässä. Että olisi vähän nätimän näköiset. Tätä toista jo vähän tästä puhisteli, että ei ole lähellekään niin pahan näköinen enää kuin tuo äsken. Elikkä mä tän vaan käyn läpi tällä teräsharjalla. On mulla tää manuaalinen versiokin tässä näin. Näillä nämä tää nyt läpi ja pahimpia kohtia ja vähän himopaperilla vielä, jos näyttää oikein pahalta. Näihin tulee tosiaan sitten tämmönen saman värinen maali, ihan tämmönen perus vanne hopea. Kun on täällä jotain vanhaa ruosteista pohjamaalia, niin mä tämmöstä laitan sitten. Saa nähdä, tuleeko paremmat. Näissä on se ongelma, että nämä ruostuu ihan älyttömän nopeasti. Vaikka nämä on ollut hyvän näköiset niin syksyllä tai ennen kuin laittaa näistä, niin keväällä kattoo, niin ne on ihan järkyttävän näköiset yleensä. Varsinkin jos käyttää pölykapseleita, niin tai se jotenkin kerää oikeasta suolunta sinne pölykapselin alle ja se pääsee sitten muhimaan oikein pahasti siellä. Täällä reistaa vanteen ja pölykapselin väliin. Se varmaan tekee sen. No niin. Näyttää huomattavasti paremmalta. Saatiin tämä tästä putsattua. Sitten seuraava homma olisi tän puhdistus oikein kunnolla. Tai mä hion tosta ekaa ihan pikkasen näitä pahimpia kohtia. Nyt on tää maali oikein lähtenyt kunnolla lohkeille. Niitä vähän tästä tasoittaa vaan. Tästä ei ole tarkoituskaan tulla mikään täydellinen. Tää kelpaa mulle ihan hyvin näin. Sitten pitäisi hieman tätä putsata. On jotain brake cleaneria tässä.
No niin, ja sitten vähän liinaa täältä kätöseen ja vähän putsataan. Mä teen pelkästään nämä ulkopuolet tästä. Tää on vähän tämmönen perusfiksaus vaan, että kunhan on ulkopuoli hyvä, niin kelpaa. No niin. Sitten mä vähän teippaan niitä seuraavaksi. No niin. Tuo kelpaa kyllä meille. Sitten vedetään tästä vaan vähän ympäri teippiä. No niin. Sitten vaan laitetaan näihin vähän pohjamaali. No niin, ne olisi nyt pohjamaalissa. Sitten seuraavaksi lyö maalia niskaan. Voitaan ihan hetken aikaa, että tuo pikkasen tosta kuivahtaa. Ja sitten laitan väri tänne pintaan. Vanne hopea. No niin. Sitten vaan värillä pintaan.
Eipä kyllä hirveästi ole eroa tähän pohjamaaliin kyllä. No, kai se justiin erottaa, että se on eri väriin. No joo, piti laittaa lämmitin tuohon nyt huutamaan, kun ei yhtään tähän kuivuannua täällä 0 asteissa. Täällä on aika pilponen nyt ja lunta sataa. Juu, vielä tämä tästä. Mä pistän tuohon toisen kerroksen nyt vielä ja sitten lyön lakka päälle. No niin, ja sitten vielä vähän lakkaa, niin alkaa olla valmis tämä operaatio. Vähän ehkä lähti valumaan nyt tuo vannehopea tuolta alta, mutta no mitä pienestä. Nää on vaan talvivanteet. Ja vielä peltivanteet kaiken lisäksi. Ei paljon paina kyllä tuommoinen. Onhan nää nyt paljon paremman näköiset kuin mitkä nää oli joka tapauksessa. Juu, seuraavaksi vaan laitetaan auto alle vanteet. Ei tällä video.
Mä vielä pienen pätkän näistä, kun ne on kuivat. Katsotaan miltä nää näyttää. No joo, ihan näppäräthän näistä tuli. Kun vertaa noihin vanhoihin takavanteisiin, niin onhan nämä ihan älyttömästi siistimmät. Ihan samaa tänne talvietupuskuriin. Eihän nää ihan priimat oo, mutta paljon siistimmät kuin mitkä nää oli. Paljon siistimmät kuin nämä. Ja täällä on tätä lunta taas tullut vähän lisää, että eikä loppua näe. Juu, tämmöstä nyt tähän väliin. Morjens.